minä ajattelin, että tehdään pieni kurkistus menneisyyteen ja kurkataan vähän, että minkälaisilla matkoilla ja missä maissa minä olen käynyt. Minun ensimmäiset matkat sijoittuu tietenkin Viron Tallinnaan ja Ruotsin Tukholmaan ja molemmissa on tullut käytyä pienestä asti. Sitten ihan ensimmäinen kunnon ulkomaanmatka lentäen oli minun äitin kanssa lokakuussa 2009 Lontooseen. Me oltiin siellä 4 päivää ja yövyttiin semmosessa hotellissa kuin Novotel London City South. Se hotelli oli oikein kiva ja siisti, mutta sijaitsi vähän turhan syrjässä niistä paikoista, missä me sitten käytiin. Meidän matka sisälsi oikeastaan tosi paljon kaupoissa pyörimistä Oxford Streetillä, joka tuntui tosi isolta ja hienolta ja pitkältä. Ja sitten sen lisäksi me käytiin muutamissa nähtävyyksissä, että me käytiin siellä Beatlesten Abbey Roadilla ja sitten me olin odottanut tosi paljon, että me pääsen kurkkaamaan Trafalgar Squarein ja Tower Bridgen. Käytiin myös Madame Tussauds vahakabinetissa ja sinne kannatti muuten ostaa etukäteen jo liput netistä, niin pääsi paljon nopeammin sinne sisälle. Sitten minun seuraava matka olikin vuoden 2010 toukokuussa meidän lukion venäjän kielen ryhmän kanssa, kun me tehtiin retki Venäjälle ja Pietariin. Meidän matka kesti 3 päivää ja me matkattiin sinne bussilla. Me tehtiin ensin pieni kiertoajelu Viipurin kautta. Sitten me käytiin ortodoksisessa kirkossa Terijoella. Sitten me käytiin katsoa kansanmusiikkiesitystä Nikolajevin palatsissa. Käytiin tietenkin Eremitaasissa ja Pietarin Paavalin linnoituksessa ja kirkossa. Sitten semmoisessa vesiprojektimuseossa, vähän kaupoilla. Ajeltiin metrolla, käytiin kouluvierailulla ja lisäksi kiertoajeluilla. Ja sitten takas menomatkalla me pysähyttiin Viipurin pyöreiseen torniin siellä lounalle. Me yövyttiin hotelli Moskovassa, joka oli tosi siisti ja näppärä siinä mielessä, että se sijaitsee hyvin siinä Nevski-prospektin päässä. Ja toi Venäjän reissu oli kyllä ehdottomasti kokemisen arvoinen, että oli kiva, kun pääsi vähän testailemaan niitä omia Venäjän alkeita ja kiertelemään sitten tolleen hyvin opastettuna eri paikkoja. Pietari olisi kyllä kiva mennä joskus uudestaankin, ja nythän sinne pääsisi nopeasti tuolla junallakin. Sitten vuoden 2010 lokakuussa me tehtiin äitin kanssa uusi retki Lontooseen, kun me oltiin tykästytty niin paljon siihen kaupunkiin. Me oltiin taas 4 päivää siellä, mutta tällä kertaa me otettiin hotelli paljon keskustammasta ihan sieltä Oxford Streetin toisesta päästä, semmoisesta St. Giles-nimisestä hotellista. Ja se oli kyllä sen sijaintinsa takia tosi näppärä ja suht edullinenkin. Mutta sitten laadussa se hinta kyllä näkyy, että siellä oli esimerkiksi vain muutama hissi koko hotellissa. Ja reissun sisältö oli taas aika samanlaista Lontoosta nauttimista. Se on kiva, kun se lokakuussa aletaan jo pukemaan jouluvaloihin. Sitten vuoden 2012 toukokuussa me lähdettiin Simon kanssa meidän ensimmäiselle etelän matkalle. Me varattiin äkkilähtö Kreetalle, semmoiseen Analipsi-nimiseen kylään. Me oltiin siellä viikon ajan ja se oli Finnmatkojen matka. Se Analipsi oli suht rauhallinen kylä, että siinä oli kivasti rantaviivaa ja sitten oli hotelleja ja kauppoja ja ravintoloita. Me yövyttiin Venus Mare Apartments hotellilla. Siellä me sitten uitiin ekan kerran meressä, nähtiin upeita auringonlaskuja, tehtiin sen lisäksi myös päiväretki Kreetan isoimpaan kaupunkiin Iraklioniin. Ja se oli meille enemmänkin semmoinen rentoutumis- ja löhöilymatka, jossa sai nauttia auringosta ja olla ihan rauhassa ilman, että on hirmuinen must-see-lista. Vuonna 2014 me lähdettiin Simon kanssa taas Lontooseen, tällä kertaa elokuun lopussa ja 6 päiväksi. Ja me yövyttiin semmosessa kuin Tune Hotel Paddington. Ja sitä hotelliketjua minä suosittelen kyllä lämmölle, että se on tosi siisti ja moderni, mutta edullinen. Oli ihana palata taas Lontoon kaduille ja päästä nauttimaan siitä tunnelmasta. Me kierreltiin aika paljon, että me käytiin Hyde Parkissa ja St. Jamesin parkissa ja Buckinghamin palatsilla ja sillä retkellä me löydettiin meidän ehdoton Lontoon lemppari ravintola, joka on Honest Burgers, ja siellä ollaan nyt sitten käyty joka matkalla. Ja sitten noissa väleissä ollaan käyty monta kertaa just Tallinnassa ja Tukholmassa, mutta niitä minä nyt tässä mainitsen erikseen.
Mutta sitten seuraavaa ulkomaanmatkaa me otettiinkin sitten hetki. Ja vuoden 2016 huhtikuussa päästiin lähtemään taas Lontooseen. Mä oon kyllä jumiuduttu aika pahasti, että me aina ollaan menty sinne. Ja nyt oltiin sitten 7 päivää. Ja hotellina oli taas Dune Hotels-ketjun, tällä kertaa King's Crossin hotelli. Ja täältä Lontoon matkalta löytyy itse asiassa matkablogi, joka löytyy tuolta Matkalla videosarjasta. Mutta me kierreltiin taas kaupunkia ja puistoja ja käytiin itse asiassa Royal Albert Hallissa konsertissa ja sen lisäksi tehtiin myös junalla retki New Forestin kansallispuistoon. Ja sitten 2016 vuoden elo-syyskuussa me lähdettiin sit meidän ensimmäiselle matkailuauto roadtripille, josta löytyy videosarja nimeltä Roadtrip Pohjoiseen, jossa me sitten matkailtiin Suomen halki ja Pohjois-Ruotsin läpi Lofoteille ja sieltä Tromssan kautta sitten Suomen Lappiin ja sieltä takas kotiin. Niin se on nyt meidän viimeisin matka tällä hetkellä. Et loppujen lopuksi me on päässyt matkustamaan vasta aika vähän, että tuohon lähelle Viroon, Ruotsiin ja sitten Venäjälle pienesti. Sitten sen lisäksi käytiin kerran siellä etelässä ja sitten Lontoossa on tullut käytyä vähän liikaakin. Mutta nyt sitten kun on opiskelut jo takana, niin nyt on tarkoituksena päästä sitten toteuttamaan vähän isompiakin matkahaaveita. Olisi kiva, jos kommentoisitte tonne alle, että missä kaikissa maissa te olette ehtinyt matkustamaan ja onko teillä joku tommonen vakiokohde niin kuin meillä Lontoa, mihin päätyy aina vaan uudestaan ja uudestaan.